Pirttiharjussa elellään rauhaisassa ja turvallisessa ympäristössä erinomaisten kulkuyhteyksien varrella. Etenkin lemmikkiperheitä hemmotellaan, sillä monipuoliset Salpausselän ja Riihelän ulkoilureitit lähtevät Pirttiharjussa aivan kulman takaa. Salpausselän jylhät maisemat ja kumpuilevat maastot tarjoavat monipuolisen ympäristön kunnon kohottamiselle ja rauhallisille metsäretkille. Pirttiharjusta lähteviä ulkoilureittejä pitkin pääsee Vesijärven rantoja pitkin seikkailemaan vaikkapa Messilän laskettelurinteille asti. Ervien puiston leikkialueelle rakennetussa koirapuistossa karvakuonot pääsevät kunnolla temmeltämään. Kesäisin Pirttiharjussa voi pulahtaa virkistävälle uinnille Likolampeen. Pirttiharjussa kaikki on pyörämatkan päässä. Esimerkiksi urheilukeskus ja sairaala-alue löytyvät Pirttiharjun kainalosta. Pirttiharjuun pääsee keskustasta hetkessä julkisilla yhteyksillä tai vaikkapa pyörällä loistavia kevyen liikenteen väyliä pitkin hurauttaen. Sekä Lahden että Hollolan palvelut ovat lähietäisyydellä helposti saavutettavissa. Pirttiharju onkin monien työssäkäyvien aikuisten suosiossa sujuvien yhteyksien ja tasapainottavan luonnon vuoksi.